MAG-hitsauksessa hitsauspoltin syöttää automaattisesti lisäainelankaa sekä suojakaasua. Riippuen hitsausmenetelmästä on hitsarin valittava oikeanlaiset suojavarusteet. Magilla hitsattaessa on aina käytettävä myös suojakaasua. Kuvassa oikealla puolella Agan Mison suojakaasu. Kuvassa näkyy tyypillinen MAG-hitsauksessa käytettävä muuntaja. Hitsarin on osattava säätää hitsausvirta sekä lisäainelangan syöttönopeus oikeanlaiseksi suhteessa toisiinsa. Kuvassa suojalasin läpi kuvattuna jalkosauma hitsausta. Poltinta tulee kuljettaa työntämällä lähellä sulaa, jotta suojakaasusta saadaan haluttu hyöty irti. Saumassa olevaa sulaa on tarkkailtava jatkuvasti ja sen mukaan korjattava kuljetusnopeutta sekä polttimen asentoa. Lisäainesula täytyy muodostua keskeisesti perusaineiden saumaan, sulattaen myös perusaineita riittävästi.